Sijoituskästi erässä jaksossa kokenut kauppias kertoi myymälän esillepanosta. Muun muassa semmoisen esimerkin, että jos tuotteen vie keskikäytävälle ja laittaa siihen ison hintalapun, myynti 10-kertaistuu, vaikka hinta on sama. Mulla tuli mieleen tästä vertaus hakukoneen näkyvyyteen, jossa top 10 paikat on käytännössä keskikäytävän paikkoja. Jos mietit itseäsi hakukoneen käyttäjänä, veikkaan, että harvoin etenet sinne +10 hakutuloksiin. Se mitä sä etsit löytyy siitä kärkijoukosta, mielellään top 3, vähintään top 10. Ja siitä sä valitset tuloksen, mitä lähdet tutkimaan tarkemmin. Oot ehkä huomannut, että kilpailijat saattaa mennä hakukoneen näkyvyydessä oikealta ja vasemmalta kovaa vauhtia ohi. On todennäköistä, että heillä on AI-agentit käytössä hakukoneoptimoinnissa. Sille on mahdotonta manuaalisesti pärjätä. Meidän yhteistyökumppani on kehitellyt työkalun, jolla me pystytään meidän asiakkaille tavoittelemaan noita keskikäytävän paikkoja. Se mikä löytyy, sitä ostetaan. Tutustuppa meidän verkkosivuilta lisää ja ota yhteyksiä.